Vain vanha riimu on nyt tallissain. Ja nurkkaan jäänyt satula on vain. Teetimme erilaisia mainostuotteita ja meillä oli myös oma stailaaja. Ruotsista ostettu keikkabussi ja sen sisusta pantiin uuteen uskoon Affen johdolla. Kyllä me kestetään toisiamme tosi hyvin, että kaikki löytää sen oman ajan sitä jostain, jos haluaa. Ja sit me tunnetaan toisiamme niin hyvin, että jos jollain on huonompi päivä, niin sen jo aistii. Ja se menee kyllä aika automaattisesti. Keikkojen ulkopuolella minä sävelsin, hoidin yhteydet levyyhtiöön, ohjelmatoimistoon ja tein haastatteluja. Affe hoiti tekniikan ja laitteiston. Peter hoiti käytännön asioita, muun muassa bussin. Roger keskittyy musiikkiin ja levymyyntiin keikoilla. Viihdyttäjävoittoja, syksyn sävelen toinen sija, oli urallamme tähtihetkiä. Ne antoivat meille itsevarmuutta ja myös uutta yleisöä. Ja keikkatahti oli noin 130 keikkaa vuodessa ja kilometriä tuli varmasti 50 000 silloin, kun päästiin oikein kunnolla vauhtiin. Kaikilla oli selkeä rooli. Demokratia ja hyvä henki välittyi myös keikkapaikoilla ja oli tavaramerkki. Charlies on tosi hyvä esimerkki sellaisesta bändistä, jolla on just oikea asenne. Ne osaa just mitoittaa sen oman vauhtinsa, eli levyltä. Mennään koko ajan vähän kunnianhimoisemmin ja koko ajan niin kuin nautitaan siitä matkasta. Koko ajan iloitaan siitä, että saadaan uutta yleisöä. Yleisö selvästi aistii sen, että hei, nämä kundit tekee oikeasti isolla sydämellä aidosti tätä duunia. No, Charlies-bändi on yksi niitä nousevia bändiä, jotka on lunastanut paikkansa tässä Suomen tanssikulttuurissa. Että hän pääsi tässä kesällä valssissa pinnalle ja sitten mä muistan silloin, kun he esiintyi täällä Etelä-Suomessa, niin se oli heti niin kuin menestys alusta asti. Charlies on ollut aina, milloin on vaan saanut, niin meillä täällä. Vaikka ei ollakaan sellaisella alueella, missä perinteinen tämä tyyppinen musiikki on valtoimena, mutta se kyllä puree kaikenlaisia. Lähestymme musiikki on sellainen positiivinen, että pyritään olla niin kuin positiivisia lavalla ja että meilläkin on hauskaa. On tanssittava iloinen musiikki ja iloinen mieli. Charliesilla on niin poikkeava se on niin sanotusti ruotsalaistyyppinen musiikki ja se on piristävä poikkeus. Viikinkarna on hyvä esimerkki ruotsalaista orkesterista ja tässä on paljon samaa. Charliesilla on ihan hyvät mahdollisuudet päästä siihen kaikkein kuumimpaan sarjaan ja tavallaan niin kuin vielä entisestään niin murtaa niitä raja-aitoja ja laajata sitä omaa kohdeyleisöä. Perhe Pieksämäeltä Oili, Venla ja Pertti Sojakka olivat seuranneet meitä jo vuosia. Heistä tuli jossain vaiheessa myös levymyyjämme keikoilla. Satas kerta me käy meidän tansseissa. Se on aplodin paikka. Tunne tyhjää valtaansa ottaa muistoja. Mieli kuljettaa, vie menne luo, ei sieltä takaisin tuu, en kiinni päivistä saa. Hetken lipu hiljaa johonkin, taian lailla ilmaan haihtuen. Se on tää rytmiä, tää erilainen kuitenkin, kun tää on tämmöstä ruotsalaista. Tää ei ole ihan semmoista perinteistä. He aina kuitenkin ottaneet sillä ilolla vastaan. Ja heillä tuntuu olevan jotenkin ihmeellistä kyllä niin niitä voimavaroja kuunnella meikäläisiä ainakin ja varmaan muitakin. Ja voi sanoa, että jollakin tavalla ihan kuin psykologi. Että heillä on ollut sitä aikaa ja tietysti ymmärtää, heilläkin on kiireet omat velvollisuutensa ja nämä tämmöiset, mutta niin aina on riittänyt joku minuutti meikäläisellekin aikaa. Hetken lipu hiljaa johonkin,
taian lailla ilmaan haihtuen. Tiedän vaikka minne kulkisin, sitä samaa löydä enää en.